Tänään ollaan LKP:ssä. Ulkona oli nätti keli, niin pakkohan se on päästä vähän hyppimään ja pomppimaan. Mutta täällä on melkein 10 astetta pakkasta, mikä tuo omat haasteet pyöräilyyn. Itse asiassa 2 tyyppisiä haasteita. Toinen on kuskin pukeutuminen. Siitä mä tein viime talvena jakson. Pistetään se linkki jaksoon tohon videon kulmaan, niin voitte tsekata sen, jos talvipyöräilyn pukeutuminen kiinnostaa. Ja toinen haaste on tietty pyörä itse. Mun pyörä tuli just Bikeworksin huollosta, jossa me vaihdettiin linkuston kaikki laakerit uusiin ja sitten vaihdettiin alajalkoihin ja iskarin ilmakannuun talviöljyä, eli viskositeetiltään tosi laihaa öljyä. Sen pitäisi auttaa siinä, että noi ei menisi ihan niin jäykiksi noi iskarit täällä talvikelillä. Alajalkojen öljyähän pitäisi vaihtaa tasaisin väliajoin, joten se ei ole suuri vaiva päättää, että tällä kertaa laitetaan vähän ohuempaa, koska noilla samoilla sä et halua jatkaa sitten kesähelteellä ajamista. Mut nyt siellä on tosiaan superohutta moottoriöljyä, joka on tarkoitettu arktisiin oloihin moottoreille, jotta se on tarpeeksi ohutta, että ne moottorit käynnistyy silti, vaikka on kovat pakkaset. Katsotaan, millainen vaikutus sillä on pyöräilemiseen. Heti ensimmäisenä on sanottava iso kiitos LKP Bike Parkin aktiiveille. Huolimatta vasta hetki sitten sataneesta lisälumesta, olivat paikan radat aivan viimeisen päälle hyvässä kunnossa nousulatua myöten. Monen aloittelijan suosikki, eli diskolinja, oli vielä lumen peitossa, mutta veikkaan, että sekin on auki jo lähipäivinä. Ehkä juuri sinun toimesta. Paikan päällä leijuvan sumun ja auringonpaisteen sekoitus loi lähes elokuvamaiset puitteet tämän päivän ajeluille. Tällä kertaa kamera on kypäräni päällä. Ajattelin, että tästä perspektiivistä hyppyrien mitat voisi olla helpompi hahmottaa. Mitä olet mieltä, arvoisa katsoja? Jutellaanpa muuten hetki siitä talviöljystä, jota jousitukseni ilmakammioihin laitettiin. Öljyjen viskositeettia, eli kykyä vastustaa virtaamista, kuvataan 2 numerolla. Ensimmäinen niistä päättyy kirjaimeen W. Sen merkitys on winter, eli talvi. Se kertoo öljyn viskositeetin -17 asteessa. Mitä isompi kyseinen luku on, sitä pahemmin öljy ja siten myös jousituksesi hyytyy pakkasessa. Moni keula käyttää öljyä, jonka winter-arvo on 20. Ehdin jo testata arvolla 5 olevaa öljyä ja nyt jousituksessani oleva öljyn winter-arvo on 0. Oman tuntumani mukaan ero 5:eenkin oli jo selvä. Jousitus liikkuu selvästi herkemmin reilussa pakkasessa. Pelkkä alamäkeä kauppa on nyt täynnä uusia mageita tuotteita. Nämä ovat huipputapa tukea tätä kanavaa. Yksi ostettu teepaita auttaa enemmän kuin 3000 katselukertaa tälle videolle. Kiitos! I need to see if I can get the speed that I'm happy with. Okay, show me how it's done, man. Fuck. Tänään auki olleista linjoista isoin on Buffa.
Sille riittävän vauhdin saaminen vaatii hiukan tarkkuutta, edeltävät 2 kumpua on hypättävä juuri oikein. Woo! Oh yeah. Let's do. Kun buffan ensimmäiseen saa sopivan vauhdin, on linja silkkaa hurvittelua. Otetaan Andre mukaan tälle kierrokselle. So good. So good. Ai, päivän maukkaat LKP-hyppelyt hoidettu. Noista talviöljyistä oli selvästi iloa. On paljon pehmeämmät tiskarit ja keula. Tulkaa tänne hyppimään. Tää on huikea paikka treenata ensi kauden bikeparkkisessareita varten. Jos katsoit tänne asti, pistäkää vielä peukkua videolle ja me nähdään taas ensi kerralla.